Valita muistelit tämän kirjipirra. Tsuuko. Maanaikirji tsuuko, mait jun älin ytsi le challan. Kirjillä tämän kohtopirra. Piehtaara ja Anne pirra ja sun no vieläpä tsuuko pirra. Piehtaar ja Anne läpä julmetsakat. Ja muistelusas soi läpä morjematkis, edeska ätni, ahti ja ahkumilta. Ouhta iidida fuomapa soi, että sun no vilppis tsuuko le jauhkan. Tsuukolle sun no soomas vilppis. Mas le kaviris säippas ja kokte tilku tjölmit pajapältä. Anne ja Piehtaar mulkipa ohtsat vieläpä. Ja matkis kaunadapa manga imaslas ja paltonas ellikun ja ääräikun nuko tjahtiraukoin ja staaluin. No, lähkotaa vaaralat, vai matko vähki maanait kaunat suko. Ton pääsät kullat kun lohkaa kitti. Ai kun lohkaat oassaja kittis. Ruona stora kärmas kisvarda tjahtirautas. Ällis lähkuhkes sähkes viddagat. Vainle pastilis katsat. Son hohpahalla Anne kuhto hahpili murdilla ja viehkalla viljaslusa. Issoraskole rommi, sauhkalla Anne. Kiahpa toi läpi, olo omanat, njälmi puljarda. Piehtaar jeeras muva ja tjuotjaha, mutta ei tuosta lahkonit, paitsa vuodetaa kärketuhken. No olo omana fal, Piehtaar ja Anne. Lähkto on tjahtsi rauka. Rauka ja rauka, vastida Elli. Ländään jauri falimus Elli. Elli suukada tjaatsis, viittakat faipo rässis ja outtabälli olla kaattai. Anne jalostuva, kun fuomassa, että rauka le tjaatsi fangan. Varrukasat pohta lakapui, mutta ifall olla muuttui. No jos loga kirjire pääsät kulla mo sunnos en manna. Tämän kirjai ja kirjachalli jun älin ytsi viedjan inspirationa saami mainasin ja mytologias. Muistelus lää alle kuhki. Jäljilogi kahtsi siittu. Nohta ihsaitte heivet unnimusmaanaja. Mutta le jutsuvun maanaja kaskal kuhta ja ohtsiäki. Kidjis läht finja kovat. Mait Maria Beskov le sarko. Saavan puori lohkan pottu.